sähköposti saapui Tallinnaan Craft Beer Weekendiin ja samalla tultiin moikkaamaan Armia, Ubu ja Humal, Taproomi niin. Ja myymälä. Joo, niin. Kyllä. Milloin te olette avannut tämän? Meidän Taproom on avattu nyt vasta 2 kuukautta, mutta sitten tämä kaupan puoli on jo monta vuotta, lähes 4 vuotta ollut auki. Ja nyt sitten laajennettu sitten tänne varaston puolelle ja rakennettiin Taproom. Täällä on aivan hillitön määrä oluita, huomaan. Joo, että kaupan puolella mä pari päivää sitten niinku luin ne oluet ja sitten tuli vähän yli 400 erilaista olutta kaupan puolella. Okei. Ilmeisesti nyt festarin aikana sitten on kaikki hyllyt täynnä olutta, että voi olla, että on enemmänkin. Okei. Yleisö, asiakkaat. Mistä asiakkaat tulevat? Kyllä meidän suurin osa asiakkaista tulee Suomesta. Eli aha. Viikonloppuisin, perjantaisin, sunnuntai-aamuisin lähes kaikki asiakkaat on Suomesta. Mutta kyllä paikalliset sitten käyvät viikon sisällä ja kyllä ne paikalliset Crafter-fanit on vähän niin kuin hemmoiteltu, että ne tulevat silloin, ne aina etsivät niitä uusia makuja ja odottavat sen uusia oluita tulosta, sitten ne tulevat aina ostamaan. Ja sitten kyllä ottavat niitä vanhoja tuttujakin mukana. Mutta minkälainen asiakkaat ikäjakauma on? Käykö täällä niinku vanhasta nuoreen? Vanhasta nuoreen. Ihan erilaisia. Että kyllä on craft beer-faneja siellä 60 plus ikäisiäkin. Kyllä ne enemmän sitten tykkää Hefeweizenista tai Lagerista, vähemmän niistä ipoista, mutta kyllä niinku kaikilla on niinku omat suosikkit. Okei, mikä on, onko teillä joku killerituote, joku myyvin tuote, mikä on noussut no, pintaan? No, myytyn tuote varmasti on Tankkerin Sauna Session, mikä nyt on ollut jo pari vuotta, mutta se myy. Suomalaiset rakastavat sitä. Aivan. Kuka omistaa tämän paikan? Meillä on sitten omistaja on, osa on Tankkerpanimo ja sitten Upa ja Humalan puolelta on Tanel, kuka alun perin perusti sitten tämän kaupapuolen. Ja hänellä sitten on myös oma semmoinen kiertolaispanimo, Upa ja Humal Man Brewery. Aha. Ja hän sitten, hänen oluitakin tässä myynnissä ja myydyntä Uhusan Häkuun New England-ippa, että tämä on myös yksi myytymmästä olusta. Joo, ja sitten tervetuloa Taproomin, 20 olutta aina hanassa. Ja käydäänpäs tutustumassa ja tähän Taproomin puoleen vielä, tässä ei lopetetakaan tätä. Elikkä niin, eli täällä on teidän hanatuote. Joo. Mitä sanot, 20? Joo, 20. Kyllä hetkellä on niin, että ensimmäisestä hanasta tulee puhasta vettä, koska me todella kannustetaan ihmisiä, että ne ottaisivat välillä parin oluen välissä taas lasillisen vettä. Sitten ilta kestää pidemmin ja aamulla on varmasti raikampi olo. Erittäin terveellistä. On, joo. Ja muuten sitten 19 hanaan sitten olulle on virolaisia oluita. Euroopasta, ihan kaikkialta, mistä saatan niitä kekejä. Yritetään saada semmosia, mitä ei ole ollut ennen myös meillä tässä Virossa. Selvä pyy, selvä pyy. No, tämähän näyttää todellakin mainiolta. Joo, että sitten meillä koko tämä niinku listasysteemi toimii Untap-perusteella, että aina Untapista sitten löytyy tuorein lista, mitä meillä on hanassa. Ja sitten sieltä sitten vaihtetaan. Toimi todella hyvin. Selvä. Kiitos. Ja, kiitti.